Tervetuloa videoon. Hän kerkesi hoppuhallista ulos. Onneksi ei tänne. No mitä mieltä käyvänkö onkin hakemassa ja kokeilisin. Kisa alkuun tunti 6 minuuttia. Ai. Siinä ei pitkin kestänyt. Aivan. Vieläköhän kerkesi hoppuhallista ulos. Ei monta. Sitten ne jää. Saattot ehjänä tulla. Ottaa lopasi järvestä painot äsken. Joo, me lähdetään kotiin. Morjesta. No ei. No niin, uusi onkilaite kiinni. Jos tuo kestäisi pari minuuttia. Yes, sure. Mitäs? Ei oo mitään. Kamasan B530. Toisessa päässä kisanko. Eipäs hötkylle, kun on kameravalvontakin. Valtti on valtti. Rauhas. Eikö siellä kalaakin? On. Tässä on tuo metrin väli, jossa toi kärki. Ei kyllä nyt meidän saarissa alamittakaan riitä. 12. Ei sitä pitäisi olla mitään. Jokeripaikka käyty tarkistamassa. Kello 7:15 siirrytään ykköspaikkaa, aloituspaikkaa kohti. Mitä mietteitä? Onko mietteitä ylipäätään? Tää on tyhjä. Joo. Numero 21.06 kisa avattu. Tagi saatu. Nyt odotellaan. Sitten sulla kävi koho äsken poissa näkymistä. On halkasti kyllä. Jes, 1,5 tuntia tasa ongittu ja äsken nappas säynen meikälleen. Tää se on se ainoa kunnon kala, mikä tässä on pyörinyt. Jes. 50 säyn. Ei mitään. Pikkusen yli puolen yön on kello ja Heikki saa tuommoisen ihan jees 54. Ei on. Se on jo vaan sinne päin.
Kello 4:30 ihan just ja tältä iltaa kautta yöltä lopetellaan onginnat ja huomenna sitten ehkä puolen päivän aikaan takaisin. Ja tämän päivän saldona on 50-senttinen säyne ja 5/3 lahna. Ja ei oikeastaan ollut merkkejä ruutanasta, semmoista kuplintaa tai pintomista ei ollut. Että huomenna todennäköisesti aloitus eri paikasta kuin tänään. Joo, kakkospäivää aloiteltu. Nyt kello 1:30. Tämmönen meistä mihin eilen mäskitkin heitettiin. Aika alkuun Heikillä oli kiinni joku ehkä +kilon kala. Ei nähty mikään ja sitten heti sen perään me sai semmosen ehkä vajaan kilon lahna. Että semmosella mietteillä tällä hetkellä. Onko kommentti? Ei oo, ei. Joo, äsken puoli tuntia sitten jo reilu 53-senttinen säyne. Niin sillä saatiin vajaa 4 pistettä vissiin lisää. Niin ja särki 25 senttiä kans. No se nyt oli semmoinen hätävara vaan, että saadaan kortti täyttä, mutta ainakin se särki pitäisi polttaa pois siltä vielä. Joo, mitä sä hymyilet? Sorvakorotus käyty testaamassa ja 3/4 sattui sieltä aika hyvä. Salaiselta paikalta sitä ei voi kuvata eikä näyttää eikä kertoa, mutta nyt loppuillaksi ruutana parannusta. Se, jos saadaan, niin sitten on aika takki tyhjä. Tai ei meillä ole ruutana vielä siis. Niin semmonen paikka, mistä me nyt ehkä saadaan se, niin se automaattisesti parantaa kortti. Mutta palataan sieltä. Joo, ei tullut tuossa loppukisasta enää kuvattu, kun keskittyminen oli niin onginnassa, mutta ei tullut parannuksia meille. Jos tuossa nyt joku pimeä tunti oli, niin 6. tällä hetkellä, että katsotaan jäähänkö 6.